Joo, ja merenlumous, kyllä sitä on niinku Tämähän on niin aivan upeata Niin. katselua, että ei tässä on mitään. Kyllä sitä niinku viikonloppua voi viettää ja on vietettykin huonommin. Kyllä, kyllä. Ja ihmettä me tehdään taas täällä. Hyvää huomenta, Kalle ja meidän tuhannet katsojat. Olemme jälleen tammikuisella motorsport-matkalla ihanaan länsinaapurimme Ruotsiin. Merenlumous. Olemme aivan tuota pikaa Värtahamnenissa Tukholmassa ja sitten alkaa pieni siirtymä. Lähdetään hakemaan hyvyyksiä. Joo. Tulevia projekteja silmällä pitäen. Niistä hetken päästä lisää. Ja kyllä. So yeah, this is the block we are getting, the exact one. Would you like to tell us a bit about it? Yeah, so it's a 6-liter Yeah. aluminum block from a L76 engine. Yeah. It's from a truck, but they use the same kind of engine in cars. Yeah. It's a Generation 4 LS engine. It's a good core. You just don't bore them out too much, Yeah. but they work good for like up to 1,000 horsepower and builds if you don't bore them too much, really. Yeah, and this is a great location. We are not too far away from Stockholm, and this is something that you can't literally get in Finland. So I really recommend coming here. This is a Plenko Speed Shop. Yeah, you're welcome. Yeah, thank you. No niin, nyt on selvitty Plenko Speed Shopilta ja varmaan salaisuushan on nyt niin kuin paljastettu. No sit se kyllä, kyllä. Elämäni nopein käynti siis maissa Ruotsissa. Oltiin tosiaan kello 6 aamulla Tukholmassa, ajettiin Kungskägeniin 30 kilsaa Plenko Speed Shopille. Siellä tehtiin vielä vähän, juteltiin tunnin verran ja katseltiin osia ja heidän koneistuslaitteitaan, eli hän on niinku autokoneistamo myöskin, tai moottorikoneistamo. Ja sit painettiin tänne Kapelasääriin ja täällä 10.45 siinä taantuu laitoista Finlandsia, eli me ollaan tänä iltana, samana iltana kun tultiin, niin ollaan Suomessa takas. Joo, mutta jatketaan kahvion puolelta sitten Kyllä, pian. sillä lailla tehdään. No niin, se on merenlumous nyt sitten taas. Oo, sehän se upeat kielit ja pelit ja pensselit. Ja kotimatkalla. Joo. Oli aika nopea käynti. Aamulla oltiin Tukholmassa ja nyt ollaan matkalla jo kotiin. Ollaan nyt tämmöisellä Finlandsin laivalla, mikä on aika lailla hieno peli. No niin, se on laivalta selvitty takas tänne kotitallille ja viikko on vierähtänyt. Ja aivan vain. Ja viikossa on tapahtunut mullistavia asioita, no en mä tiedä, ei ne mitään mullistavia, mutta tosiaan niin moni varmaan ihmetteli, että miksi lähdetään Ruotsista hakemaan tämmöistä moottoria. Ja no yksi oli se, että me haluttiin alumiinilohkoinen kone. Ja niitä on hyvin vähän Suomesta tarjolla. Ja sitten toinen, että kun me ei tarvita kuin tää lohko. Juu. Kun kaikki muu tulee käytännössä jälkituotanto-osaa, niin meillä ei ollut mitään halua ja intressiä ostaa rautalohkosta 6-litrasta
konetta, mitä ei saa avata. Okei, mä ymmärrän sen systeemin, kun ne koneet, mitä tuolla myydään, niin ne on tullut puolekaumoilta, niin sä ostat sen ja jos siinä on joku hajalla, niin se on hajalla. Ja mä olin yhteydessä tästä lohkoasiasta Fredrik Nielsteiniin, Plenko Speed Shopiin, ja he ilmoitti näin, että he ei myy yhtään konetta avaamatta. Eli nämä kaikki koneet avataan, ja sä voit ostaa siitä niin paljon osia kuin sä haluat. Itse asiassa tämä ei ole edes ensimmäinen lohko tai moottori, minkä he avasivat, vaan tämä on toinen, koska tämä oli täysin ehjä, tämä on stanukoossa joka puolelta. Eli tämä kone on pytyt on stanukoossa, akseli on stanukoossa, akseli ei tullut, mutta siis se kieli vaan siitä, kun se on stanukoossa, että sitä ei ole avattu aikaisemmin. Sepä se. Ja myöskin tässä on viikossa tapahtunut semmoinen, että Plenko Speed Shop on myös mukana aika paljon tämän moottorin rakentamisessa, eli se konsepti, millä käytännössä on mukana tämän alakerran tekemisessä. Ja sieltä tulee LS7 4-tuumaisella iskulla oleva takoakseli, Kaljesin kiertokanget ja Diamondin männät tähän alakertaan, ja se koneistetaan siellä Kungskägelissä Ruotsissa. Yläkerta nyt ei ole ihan vielä varma. Siinä on muutama vaihtoehto. Itse asiassa parisadan tunnin netissä surffaamisen jälkeen nokka-akselikin on valikoitunut aika vahvasti. Eli tosiaan stroukataan. Tämä on 3,65, tämä on 6-litrainen lohko. Tämä on 4 tuuman parauksella. Sitten tämä on 3,65 iskulla, eli 6-litrainen. Niin tämä tulee sitten olemaan, kun tämä on stroukattu 4 tuuman akselinen 6,7 litraa ja parattu hiukan isommaksi. Ja kansissa on monta vaihtoehtoa. Et siellä on AFR, on Trickflowta ja Texas Speedin kautta PRCtä ja vaikka kuinka paljon. Sitä ei ole vielä päätetty, että mikä kannet siihen tulee, mutta AFRn Mongoose-kannet on erittäin vahva. No, sanotaan, että johtaa kilpailua tällä hetkellä. Että semmosia juttuja tässä on viikossa tapahtunut. Joo, kyllä täytyy nyt sitten tätä meidän kumppania Plenko Speed Shopia siinä suhteessa kyllä vähän hehkuttaa. Olen muutamassa koneestamossa kyllä käynyt elämäni aikana, mutta en ole kyllä ikinä semmosessa. Ei ole, kyllä sanotaan, että oli siisteystaso, oli aika lailla huippuluokkaa ja jutut. Ja on käynyt myös muissa vastaavissa, mutta sanotaan, että kyllähän se perinteinen suomalainen koneistamo, niin se on semmoinen öljy- ja rasvan peittämä luola, mutta ei siinä mitään. Ei ollut mitenkään yleistetty asia, mutta mä tykkäsin heidän tavasta toimia, että he oikeasti niin kun he toimii aika paljon kilpailuilun kanssa, kiihdytysajon kanssa, pro-stockia ynnä muuta, niin mä tykkäsin heidän tavasta toimia ja siitä, että he oikeasti valikoitsi tämän lohkon meille. Joo. Että he oikeasti avasi useamman moottorin, että saatiin ehjä hyvä lohko, niin se oli mun mielestäni hieno asia. Ja sitten jos ajatellaan sitä kustannuspolitiikkaa, niin tämä Suomen hintoihin nähden, niin tämä lohko maksoi suurin piirtein saman verran kuin Suomessa olisi maksanut rautalohkoinen 6-litrainen moottori. Tämä maksoi suurin piirtein saman verran. Ja tiedettiin, että saadaan ehjä lohko. Sepä se, että toki jos haluaa maksaa koko moottorista, haluaa laittaa se semmoisenaan, mutta sitten jos tietää, että käyttää pelkän lohkon, niin... Kyllä, joko tästä ei mitään muuta tulla käyttämään kuin tämä lohko, että kaikki muu tulee jälkituotanto-osaa. Tämähän on nyt semmoinen, että tämä lohko haettiin nyt tällainen, kun tämmöinen tilaisuus siinä meni, tämä varsinainen moottorin rakentaminen alkaa ensi kauden jälkeen syksyllä, että silloin tulee enemmän lisää videoita. Ja tämä on ihan hyvä, että me saadaan tämä lohko, ja mä toivon, että me saadaan ennen syksyä myös kannet. Et kun Kamarolla on viimeiset kisat ajettu, niin muun muassa me päästäisiin tekemään pakosarjat tuohon autoon vielä syksyn aikana valmiiksi. Kyllä. Tämmöisiä asioita. Ja
meidän kanavan seurantaa. Sinne tulee tästä moottorin tekemistä todella paljon videoita. Ja meillä ei ole mitään syytä peitellä niitä asioita. Että me kyllä näytetään, mitä me sinne laitetaan. Ja tulette näkemään sen Dynon-videon ja paljon tämä kone tuottaa tehoa. Tavoite on, että se moottoriteho alkaa 6. Joo, Kyllä. näillä mennään, että jos tykkäsit, niin tykkää videosta ja jos tilatututtaa, niin tilaa kanava. No näin se on. Ja oikein mukava illan jatkoa. Kiitos, hei.